Säännöllinen liikunta on yksi diabeteksen ennaltaehkäisyn ja hoidon kulmakivistä. Yksi hyvä ja aikaa säästävä liikuntavaihtoehto diabeetikoille on kovatehoinen intervallitreeni eli HIIT. HIIT parantaa nopeasti paitsi kestävyyskuntoa, myös glukoosiaineenvaihduntaa ja insuliiniherkkyyttä. Tehokkaan HIIT-treenin voi verryttelyineen suorittaa alle puolessa tunnissa. Lyhytkestoinen treeni kuitenkin edellyttää tosi kovaa treeni-intensiteettiä, eli se treeni pitää vetää lähes täysillä. Etenkin aluksi kova teho voi tuntua todella rankalta ja pahalta ja jopa stressaavalta, mutta sitä ei kannata kuitenkaan säikähtää. Nimittäin jo muutaman treenikerran myötä HIITin aikaansaamiin tuntemuksiin alkaa tottumaan. Ja se alkaa tuntua vähemmän raskaalta ja vähemmän epämiellyttävältä ja positiiviset fiiliksetkin treenin jälkeen lisääntyy. Eli jos sinnikkäästi jatkaa treenailuja, voi huomata kuinka nopeasti kovatehoiseenkin liikuntaan tottuu.